No niin, päivä ja tervetuloa taas tänne vaikutusten etsintäpajalle. Täällä etsitään vaikutuksia moottoreihin. Ja nyt minulla on suuria uutisia. Eli tänä vuonna käydään rikosassella muissakin kissoissa kuin vauhtipäivillä. Nyt mä oon ilmoittautunut sellaiseen mopojen luotettavuustesti ajoon. Ne olisi tuossa noin 3 viikon päästä Jurvan Botniaringillä. Ja siellä olisi tarkoitus siis ajaa mopolla 4 tuntia sitä rattaa. Ja siinä voittaa se, kuka ajaa eniten kierroksia ja kenen mopo pysyy pisimpään ehejänä. Ja siitä tulee kyllä mielenkiintoinen kisa. Veikkaanpa, että se moottorin kesto jää siinä aika ratkaisevaksi kysymykseksi. Ja tästä tulee nyt erittäin jännittävä kokemus, koska mä oon lähinnä ajanut vaan suoraan tällä erikoisessellä. Eli ne kaikki vähät ajot, mitä tällä on tehty, niin ne on ollut sillä vauhtipäivillä vaan eestaa sitä kiitorattaa. Ja sitten sillä päässä kääntyy. No, mä oon pikkusen koettanut kaarella siinä, mutta se vähän tuntuu, että sitä ei mitenkään kovin mielellään lähde kääntymään. Tässä on niin lyhyet nämä tangot, että ei tästä saa oikein vipuvartta tuohon renkaaseen. Niin mua vähän jännittää, että mahtaako tällä päästä etes mutkasta läpi. Kyllä se tarpeeksi hiastaa, mutta eihän sitä liikaa saisi hiasta. Ja nyt moottori pitäisi olla aika kunnossa niitä kisoja varten. Siinä on nyt tehua aika lailla riittävästi. Ei ole sitä 20. Tietenkin lisäteho olisi aina tarpeen, mutta siinä on nyt melkein 15 heppaa. Ja sen pitäisi toimia hyvin. Se toimi siellä vauhtipäivillä sen jälkeen, kun mä korjasin nämä sylinterin kiinnityspultit. Niin nyt mä ajattelin, että mä en ainakaan ensimmäisenä yritä virittää tätä moottoria sinne kissaan. Vaan ensimmäinen teen alusta paranteluja. Pitää parannella jarruja ja sitten mä vähän pidemmät tangot. Ja sitten ehkä jotakin muita pikkusäätöjä. Ja sitten jos siinä jää aikaa, niin sitten mä koitan vielä jotakin viilata tuolta. Ja nyt tässä videossa olisi tarkoitus toteuttaa noita paranteluja. Ja käydäänpä nyt läpi kaikki kriittisimmät kohdat, mitä mä oon ajatellut parannella. Eli ensimmäinen on tää takajarru. Eli tää takajarru toimii, mutta tämä on oikeastaan melko vitsi. Eli tässä ei ole yhtään jarrutusvoimaa, kun tää on näin kaukana tästä akselipisteestä tää vetokohta. Tässä saa seistä päällä, että se jarruttaa kunnolla. Ja sitten tää poli ei pallauta. Ja sitten toinen on tää etujarru. Mä vaihtoin tähän tämmösen pienen skootterin jarrulevy, kun mä yritin keventää tätä mahdollisimman paljon siihen kiihytykseen. Ja kyllä tässä on oikeastaan jarruteho ei ole edes niin huono. Mutta tässä on sellainen ongelma, että kun tää levy on näin pieni ja kevyt, niin se menee älyttömän kuumaksi. Ja mä en joskus edes tajunnut sitä, mutta sitten mä laskin, että kuinka kuumaksi tämä mahdollisesti menee, jos jarruttaisi jostain 140 pysähyksiin. Niin tää menee johonkin 300 asteeseen tai vähintään 250. Joku varmaan nyt ihmettelee, että miten mä voin laskea tämmöisen, mutta sen voi laskea näillä fysiikan kaavoilla. Eli tuo E on liikeenergia ja sen saa tuosta massasta ja nopeudesta. Ja sitten C on teräksen ominaislämpökapasiteetti. Ja sitten jos tietää tuon levyn massan, niin noilla voi sitten laskea, että kuinka paljon tuo levy kuumenee, jos se liikeenergia siirtyy tuohon jarrulevyyn. Mutta se ei tietenkään kuumene ihan niin paljon, kun sehän toki jäähtyy siinä samalla. Ja sitten osa sitä energiasta menee ilmanvastukseen. Ja tuossa äsken mä sanoin väärin se, että se nousee 250 asteeseen. Nyt jos laskee karkeasti, saa 40 vauhdista pysähyksiä. Ja mopo ja kuski painaa 140 kiloa ja jarrulevy painaa 350 grammaa. Niin se nousee peräti 605 asteeseen. Mutta sitten jos tuosta ottaa kolmasosan pois, varmaan suunnilleen kolmasosa menee muualle kuin siihen jarrulevyyn, niin se on siltikin 400 astetta. Ja tämä on aika yllättävä luku. Ei näköjään kannata suinpäin mennä laittamaan pieniä jarrulevyjä. Jos urakalla kiihyttelisi ja jarruttelisi, niin saattaisi jopa käydä huonosti. Ja tästä näkeekin, että tämä on tosi tämmönen mustunut tästä. Pikkusen jopa siniseksi mennyt. Ja tämä on siis siitä, kun siellä vauhtipäivillä on jarruttanut sitä melkein 130 huippunopeudesta. Niin nyt siellä rata-ajossa, niin siellähän tulee jarrutettua melkein koko ajan, niin ei viitti tätä kyllä pitää. Jos jarrut ylikuumenee, niin silloin on paha, jos painaa jarrua ja se ei vaikuta. Eli mulla on tähän isompi jarrulevy, niin tähän vaihdetaan isompi levy.
Ja sitten mulla on semmonen Derpin jarrusatulla, missä on 2 mäntää, niin molemmilla puolin männät. Tässähän on tämmönen Samurai 110 satulla, niin tässäkin on 2 mäntää, mutta ei tämä ole yhtään tehokas. Tämä on joku kiinalaisten vitsi. Siinä näyttää, että se olisi tehokas, mutta se ei oikeasti ole. Ja sitten on nämä tangot. Nämä on ihan liian lyhyet. Ei näillä uskalla mitään kunnon kaarajua ajaa. Ja nämäkin mä oon tehnyt sitä vanhaa Samurai 110 tangosta. Kaikki on pitänyt uusio käyttää, kun on niin pihi. Ja uusio käytetään tälläkin kertaa, eli mä hitsaan jonkun 5 senttiä jatkoa näihin. Ja sitten yksi parannuskohe on tää vaihteensiirtomekanismi. Eli tässä on ihan liikaa välyyksiä ja tää on vähän liian painava. Näitä osia pystyy keventämään aika paljon. Tai kyllä tää silleen toimii. Kyllä tää toimii yllättävän hyvin siihen nähden, kuinka patentilta tää näyttää. Tää on niin sellainen, että se ylöspäin vaihtaminen on tosi hankalaa. Siihen pitää oikein kunnolla keskittyä ja sitten rykäistä koko jalaka ylös, että se menee isommalle vaihteelle. Niin tämän pitää saada pienennettyä puoleen tää liikematka. Mutta siinä alaspäin vaihtamisessa ei ole ongelma. Ja sitten kun tää pitää saada mahdollisimman luotettavaksi, niin mutta mä oon huomannut vuosien aikana, että tämä moottorin tärina on se on melkeinpä vihollinen numero 1. Eli sen tärinän takia hajuaa milloin mitäkin osia. Ja mulla sillä vauhtipäivällä tämä änkkä tippui pari kertaa irti. Sitten tää putken tuo laippakiinnike halakes. Sitten joskus saattaa löystyä jotakin muttereita. Nämä sylinterin kiinnityspultit löysty silloin. Sitä ei saa päästä tapahtumaan. Ja sitten yksi iäikuinen ongelma on tää tulupahattu. Tämä aina tärisee rikki tää hattu. Aiemmin monet on kommentoinut, että kun mulla pomppii tässä tää hattu, niin se saattaa vaikuttaa tehoon. No voin kyllä sanoa, että ei vaikuta. Mä sinne vahtipäiville laitoin uuden hatun ja se meni tunnin ajolla rikki. Niin tähän pitäisi kehitellä joku tarinan kestävä tulupahattu. Se pitää olla jotakin älyttömän pehmeää kumia. Ja se ei saisi olla millään mekaanismilla kiinni tuossa. Siinä pitäisi olla vaan joku jousi, joka jatkuvasti painaa sitä siihen kiinni. Ja sitten sen pitäisi olla semmoista kumia, joka vaimentaa sitä värinä. Niin mun pitää tutkia tästä kaikki värinäpaikat ja mahdollisimman hyvin yrittää tukia kaikilla kumikiinnikkeillä. Ne kumikiinnikkeet on avain siihen tarinaongelmien poistamiseen. Joo, eli tästä pitää siirtää tää kiinnike tuon. Ja tää on vähän ongelmallinen, kun tää menee näin mutkalle tää vaijeri. Mä luulin, että se ei tämän takia pallata, mutta kyllähän tää pallaattaa ihan hyvin. Mutta nyt löytyy syy, että miksi se ei pallata. Eli mulla on tämmönen nailonipusla täällä, niin tämä on turvonnut kiinni tänne. Joku kommentoi kerran, että nämä nailonipuslat, se nailoni immee vettä, niin se sitten turpua ja näinhän se on tehnyt. Se on juuttunut kiinni tuonne. Ja sitten mulla on tämmönen skootterin pallautusjousi. Laitetaan tämä vielä sinne, niin eiköhän se sitten pallata. Ja viime videossa mainitsin, että mä sain Retkolta semmosen hitsaustarvikepaketin sponsorilahaksi. Mutta siinä ei vielä puhunut tästä itse päälahaajasta. Eli mä sain tämmösen uuden hitsauskoneen. Sillä on oikein suomalainen nimi. Tämä on siis tämmönen monitoimilankahitsauskone MIG/MAC. Ja sitten tällä pystyy hitsaamaan alumiinia. Se saattaa tulla hyvinkin tarpeeseen, jos pitää täyttää mopon lohkoja. Jos viilaa liikaa, niin sillä saa täytettyä sitten. Tai saa tehtyä sen luisti-imu siihen. Ja tämä kone on niin hieno, että eihän minä kehtaa tästä edes puhua paljon. Tämä on 3-vaihe syötöllä ja ammattilaismalli. Ja tällä tosiaan hitsasin pakoputke. Se onnistui ihan hyvin. Varmaan 2 tuntia nopeammin kuin tikillä. Ja sitten saa hirveästi tehua. Tästä voi laittaa ainevahavua
11 milliä. Tuolla kyllä sulla aivan ennennäkemättömällä tahilla metalli. Tällä kokkelin niin oikein säikähi, että kuin hulluna pystyy metallia liittämään. Tällä pystyisi tekemään höyryllä aivan tehari periaatteessa. 11 millistä peltiä. Ja tänne tosiaan hitsasin tuon vaajerikiinnikkeen nyt. Kyllä onnistuu niin mahdottoman helposti tuolla makilla. Aikaisemmin mä tein nämä jalkatapperungat tikillä, niin se oli semmoista hirvetä tuolla maassa kumarassa yrität tikata noita. Mutta tuolla lankakonnella se ei oo kuvaa räpsiä. Pitää vielä vahvistaa nämä mun jalkatapperungat jollakin tämmöisellä niinkö kolmiopelleillä. No niin, ruokahuolto toi nyt eväästä. Äitin marjapulloa. 28-vuotiaille mopomiehille äiti tuo edelleenkin pullot. Niin, nyt teos takajarru valaamis. Nytten pitäisi olla tehuu. No niin, eli nyt olisi nämä tangot pidennetty. Tuohon tuli noin 5 senttiä jatkoa. Ja tuntuisi kyllä ihan hyvältä. Nyt se ainakin pysyy lapasessa. En tiedä onko oikeasti vaikutusta, mutta on ainakin paljon varmempi tunne nyt tästä. Ei enää hirvitä niin paljon ajaa. Nyt kyllä ilmavastus vähän kärsii, kun kädet tulee leviämälle. Mutta ei sitä kyllä aivan millään vaarallisella pelillä voi ajaa. Jos olisi aivan hullu, niin pitäisi vaan tästä kiinni. No niin, ja sitten pitäisi parannella tää vaihepolimekanismi. Ja ekana mä kokkelen, että paraneeko se tarpeeksi sillä, että siirtää vaan tämän kiinnityspisteen ylemmäksi. Sen pitäisi lyhentää sitä liikematkaa. No niin, nyt mä porasin toisen reijän. Ja sitten mä sorrasin tämmösen pronssisen tapiin. Tietenkin itse valettua pronssia. Ja tämä ei mennyt kyllä niin kuin piti. Tähän meni ihan järkyttävän kauan. Sen takia kun mä en oo saanut tuohon porattua reikää tuohon päähän. Kun tähän pitää laittaa joku lukitussokka. Mutta ei vaan saa porattua reikää. Se on niin kovaa. Mutta tähän rupesi mennä niin kauan, että mä en tässä nyt porraa, mutta yritän keksiä tuohon jonkun konsti. Mutta tää pronssitappi on tähän hyvä, kun tämä on sellainen laakerimetalli. Tämä on tosi kovaa ja sitten se liukuu hyvin teräksen kanssa. Niin tämä ei pitäisi kulua väljeksi. No niin, nyt tässä ei ole enää väliä. Mutta tässä polokimen kiinnityksessä on. Ja sitten tuolla. No niin, ja sitten jyrsitään vähän paremman muotoiseksi tätä. Ja tämä painaa niin kuin synti. Tästä saadaan taas muutama gramma pois. 82 grammaa. On kyllä painava.
saattaa ratkaista voiton tämmönenkin. No niin, nyt olisi jyrsitty ja viilattu. Ois tosta varmaan vielä voinut ottaa 63, eli 19 grammaa lähti. On kyllä vieläkin aika painava. Ja sitten on tää vaihetanko. Siihen mä laitan tämmösen niveljutun tänne toiseen päähän. Tämä vanha katkaistiin pois. Katsotaanpa. 116. 115 gramman kevyempi. Ei, just samaan painon. No, se hyväksyttää. Paitsi kun mun pitää hitsata tämä tähän, niin siihen tulee pikku knöylistä ja hitsi. No niin, nyt on taas värkätty ja nostin sen tuohon piinapenkkiin takaisin. Eli nyt on paranneltu tää vaihepolimekanismi. Nyt siinä ei juurikaan ole välyksiä enää. Sitten mä käänsin tämän vivun toisinpäin, niin nyt siinä on käännetty vaihekaavio. Alaspäin painamalla menee isommalle. Ilmeisesti kaikissa oikeassa kilpapyörissä on käännetty vaihekaavio, niin pitää se tässäkin olla. Ja olisi kyllä kannattanut älytä tämä jo 3 vuotta sitten. Siinä kiihdytyskisassahan se on kaikista paras olla sillä, että alaspäin menee isommalle, kun ei siinä tarvitse vaihtaa isommalle vaan. Ja tässä olikin aivan hirveän hankala vaihtaa isommalle, kun sitä piti nostaa niin kovalla voimalla. Tuolla on nyt tommonen nailonipuslu. Ja sitten mä myös vahvistin nämä jalakatappiputket. Mä hitsasin tänne nurkkiin tämmöset pellit. Nyt pitäisi tämänkin olla luotettava. Ja sitten eteen tulee tämmönen MH isompi jarrulevy. Siinä on nyt tommonen 3D tulostettu adapteri. Mutta ei huolta, en aio ajaa tällä. Tämä on vaan testiä varten. Mä leikkautan tähän sitten rauvasta adapteri. Ja sitten mä laitan sen Derbyn jarrusatulla. Sen takia tää on nyt käännetty eri puolelle. Tähän pitää laserileikata kans semmonen adapteri. No niin, ja sitten seuraavana ohjelma saa vähän testailla. Nyt ekana mä testaan tällä uudella putkella. Tehdään taas se perinteinen testi, että paljonko se nyt antaa tehua vauhtipäivien jälkeen. Se on nyt kuukauden seissyt täällä. En oo kokeillut sitä. Vauhtipäivillä lähti se 14,6 siihen penkkiin. Ja silloin ennen kuin mä lähdin sinne, niin tähän minun penkkiin lähti 13,7 kylmällä koneella ja kuumalla koneella 13,6. Ja mä sillä vauhtipäivällä vaihtoin sen uuden ensiorottaan tuonne, niin jos nyt on tehot selvästi noussut, niin se on saattanut vaikuttaa jotakin. Veikkaanpa, että ei vaikuta. No niin, kylläpä raikaa hienosti. Ja nyt on pojat tehuu. Ja nyt on muuttunut sillä lailla, että nyt on kylmällä koneella 13,5. No tuo kyllä jäi kesken, kun mä huomasin, että ne ilmaohjaimet puuttu, niin sitten mun piti keskeyttää. Mutta sitten kun kokeilin lisää, niin se tuntuu, että se paranee sitä mukaan, kun se kuumenee. Eli täysin eri mitä aikaisemmin. 13,7 ja 13,8. Kyllä on tenkiä, tämä on aivan mahtavaa. Mitään muuta en toivo, että se ei vaan hajuu. Ja sitten siinä luistaa joku paikka. Mä vähän veikkaan, että se kytkin luistaa. Täälläkin on kyllä nyt tämmöstä kumipurua. Kyllähän se tuostakin luistaa siis. Tai sitten tää on pikiä sieltä vauhtipäivältä, kun siellä oli niin kuuma asfaltti, että se suli. Mutta kyllä mä luulen, että siinä luistaa kytkin, kun mun mielestä siinä huippunopeusvejäytyksessäkin kuuli, että se luistaa. Ja tässä on nyt edellinen paras sillä vanhalla putkella ja ennen kuin mä viilasin sitä pakoakkua.
jotain kuumalla koneella. Eli siinä on yli hevosvoima lisää tällä ylhäällä. Ja se mikä on melko käsittämätöntä, niin vaikka tää uusi putki on selvästi lyhyempi, niin se vettää silti melkein yhtä alhaalta. Ja nyt mulla olisi tarkoitus kokeilla uudestaan tätä vanhaa putkia. Jos nyt kävisi niin, että kun se pakoakko on viilattu, niin jos se tämäkin paranisi vielä lisää. Jos tällä vanhalla putkella saisi alemmaksi tuo samaan teho, niin sitä ei tarvitsisi huuattaa sitten niin paljon sillä kisassa. Eli nyt laitetaan tää vanha putki kiinni ja kokeillaan tällä. No ja mikähän mahtaa olla tulos. Eli tämä putki on siis 4 senttiä lyhyempi ja olikohan 3 milliä paksumpi. Ja minä ehtin jo katsoa tämä. Ja kyllä nyt on taas niin hämmästyttävä tulos, että en tiedä voiko tätä itsekään taas uskoa. Eli tuossa on se lyhyt putki ja nyt on tää pitempi. Lähes identtinen. Putki ei vaikuta. No tuolla on 0,2 hepaero. Tuolla 21 putkella on 13,6 ja tuolla toisella 13,8. Ja sitten tää 21 putki näyttäisi niinkö se aloittaa vetämään vähän alempaa. Mutta tää saattaa sitten, jos ajaa sen vielä kuumemmaksi, niin se varmaan siirtyy tuohon ihan samaan kohtaan. Tämä on kyllä aivan uskomatonta. Mä oikeesti luulin, että tuo uusi putki olisi yläkertoisempi. Mutta näin se vaan on, että tämä ero tuli kokonaan sitten pakoakon viilaamisesta jälleen kerran. Mä olin melko varma, että se putki olisi tehnyt tuossa jotakin. Elikkä kyllä mä tajan laittaa luotettavuustesti ei oo nyt tämän putken. Kyllä se saattaa olla, että tällä lyhyemmällä putkella lähtee enemmän ylikierroksia silloin kun se on tosi kuuma. Mutta se ei ole siinä luotettavuusajossa hyvä, kun jos se vinkuu ylikierroksilla, niin se sitten rasittaa sitä älyttömästi. Niin tää vanha putki on varmaan parempi, että se ei mene sitten niin helposti ylikierroksilla. On tämä vaan jännä. Sitä on moni minulle sanonut, että se pakoputki on huipputärkeä juttu ja pienetkin mittaerot siinä putkessa vaikuttaa paljon, mutta mitäs tämä nyt sitten on? Ei voi muuta sanoa, että tällä kertaa ei vaikuttanut, kuten yleensäkin. No niin ja nyt kokeillaan vielä aikaisemmalla sytytyksellä. Tämä oli säädetty hirveän myöhäiselle. Kun mä säätelin sen Mannerheim-sylinterin kanssa, niin sillä piti laittaa hirveän myöhäiselle, että se alkoi kiertää kunnolla. Ja muistaakseni se oli tälläkin kiersi paremmin tällä pytyllä ja tuolla uudella putkella, kun se laittoi myöhäiselle. Mutta tällä vanhalla putkella se antoi yleensä paremman tuloksen, kun laittoi vähän aikaisemmalla. Huhhuh. Nyt me ollaan ilmeisesti ohitettu se kärsimysvaihe. 3 vuotta kärsitty, mutta nyt täällä alkaa tulla tehoja. Elikkä nyt vaikutti noin paljon se ennakosäätö. Mä muistin oikein, että tuolla vanhalla putkella se oli parempi aikaisemmalla. Se oli vaan unohtunut siihen myöhäiselle. Mutta nyt on yli 14 tähän minun penkkiin. Elikkä se on melko varmasti yli 15 oikeesti. Nyt on kyllä aivan uskomaton määrä tehua. Verrataanpa siihen vanhaan ennätykseen. Aivan sairasta. Ja nyt jos mä muistan oikein, niin tää vanha ennätys oli myös tuolla samalla ennakkoasetuksella. Elikkä nyt ainut ero siinä on se pakoakon viilaus periaatteessa. Tämän koko videosarjan voisi tiivistää vaan siihen, että muista viilata pakoakko isoksi.
Mutta kyllähän se muunkin sylinterin täytyy olla melko hyvä. Ei enää mistään minaarelin vakiopytystä saisi millään tämmöisiä tehoja, vaikka kuinka viilaa sitä pakoaukkoa. Ja nyt on semmonen kysymys tietenkin, että olisiko tää uusi putki nyt myös parempi, jos laittaisi aikaisemmalla. En ole ihan varma, mutta mä vähän muistelen, että mä kokeilin tätä myös tuolla aikaisemmalla asetuksella, eikä se ollut parempi. En ole ihan varma. Mutta nyt mulla ei ole tässä kovin paljon aikaa käytettävissä, niin ei ehdi testaamaan sitä. Kyllä tuo on riittävän hyvää nyt tuolla. No niin, luotettavuustesti ja jo valmistelut etenee. Eli luotettavuutta on nyt paranneltu. Täällä oli tämä paikka, mikä hajosi heti ensimmäisenä sillä vahtipäivillä. Eli tämä petti tämä silikoniputki tossa. Niin nyt se on korvattu teräksisellä putkella, mikä on jousilla kiinni. Tämä olisi pitänyt tehdä jo 3 vuotta sitten. Tuo on vissiin joka kesä tippunut tuo äänenvoimani. Ja sitten aika moni on kommentoinut tästä silikoniletkusta, että ota se pois, että tämä vaikuttaa tehoon. Ja tästä on esitetty semmoisia arvauksia, että voisiko tämä vaikuttaa jopa tuon putken resonanssiin, koska tämä on tämmöinen pehmeä, niin haittaako se tuota putken toimintaa jotenkin. Mutta mä voin sanoa taas sen perinteisen, että ei vaikuta. Tämän paaseriosan jälkeen, niin siinä ei ole mitään merkitystä enää siihen resonanssiin tällä välipillillä tai tällä änkällä. Se on vaan siinä, että paljonko tämä kuristaa, niin se sitten vaikuttaa siihen paineeseen tällä sisällä ja siihen lämpötilaan. Tässä on aika iso tää reikä, tuo on niin 23 millinen. Ja mulla on täällä semmonen 15 millin kuristin, minkä voi vaihtaa. Niin tämä välipilli ei pitäisi merkittävästi enää lisätä vastusta siinä. Mutta nyt kun tässä on tää teräksinen pilli, niin sittenhän tuo näkee, että vaikuttaa, kun mä jossain vaiheessa vielä kokeilen. Ja sitten mä oon tehnyt tähän jäähyttimeen pahavista tämmöset ilmaohjaimet. Nyt on jo aika edistynyt versio. Eli tämä on tämmönen putkimainen. Se ei ole semmonen kauha, mikä näin kauhoisi sitä ilmaa sinne, kun sehän lisää se ilmavastusta hirveästi. Ja sitten mä ostin tällaisen vehkeen. Minun pojassa ei arvoitella mitään, vaan kaikki pitää kokeilla. Eli tässä on tuulimittari. Mä tällä tuulimittarilla voi optimoida tätä. Ja mä jo sen verran kokeilen, että ilman näitä pahaveja tästä ei tule mitään läpi. Siis tää mittari näyttää 0. Ja täältä puhaltimelta tulee niinkö 28 kilometriä tunnissa sitä ilmaa. Ja sitten kun nämä pahavit laittoi tähän, niin se nousi niinkö 9 kilometriä tunnissa se ilmavirtaus tuosta. Eli nämä auttaa tosi paljon nämä pahavit. Pitää vielä vähän trimmata tätä. Nyt tähän tuossa ei mahu rengas edes kääntymään. Ja sitten kun tää on sopiva, niin sitten mä valeilen tämä sillä lasikuituhartsilla. Tulee niin mahtava köyhän miehen patentti, kyllä minä niin tykkään näistä. Joo, ja sitten mulla on täällä tämmönen vielä. Eli mulla oli jo viime vuonna jonkinnäköinen mittaristo tässä, mutta se ei toiminut. Mulla ei ollut aikaa kehittää sitä, mutta mä oon nyt tässä pikkuhiljaa kehitellyt. Niin nyt olisi tarkoitus laittaa tämmönen mittari. Siinä on kierrosmittari nopeus ja sitten on pakokaasun lämpötila. Tietysti pitää maalata tämä jonkun muun väriseksi. Mutta tuo on vielä aivan vaiheessa. Toivottavasti saa edes jotenkin toimimaan. Ja seuraavaksi pitäisi asentaa se pakokaasulämpömittari anturi tänne. Eli tämmönen anturi pitäisi laittaa tuohon putkeen. Tämä on ihan kiinalainen joku halpamalli. Tämä on siis semmonen K-tyypin termopari-anturi. Tämä menee 1000 asteeseen. Ja tämmönen Kiina-anturi, tässä on semmonen huono, että tässä on niinku liikaa massaa tässä käreessä. Niin se kuulemma reagoi aika hitaasti. Tässä olisi paras olla semmonen, missä on avonainen pää. Mutta minulla nyt ei ole sellaista. Se pitäisi tilata jostain kilpa-auto-osaa liikkeestä varmaan. Mutta mä voin tietenkin kokeilla rälläköjä auki tätä päätä. Tämän pitäisi olla semmonen ontto ja sitten sillä on sisällä semmonen ihan pieni se varsinainen anturi. Ja sitten tää pitäisi asentaa tietylle etäisyydelle sitä männästä. Ja siihen on siellä kuruformilla annettu semmonen nyrkkiarvo, että se on 3 kertaa se männän halakasia. Eli nyt kun mulla on 40 millinen mäntä, niin se pitäisi laittaa 120 millin päähän siitä. Ja sitten kun se sylinterin pakokanava on 55 milliä pitkä, se ulottuu niin tuohon asti.
Ja sitten 120 miinus 55. Ei mitään haju. Onpa vaikea laski. Onko se 65? On. Eli 65 milliä. No niin, ja sitten työmaa jatkuu. Onko hartsi kuivu? Oo. Nyt on pahavikuijusta tehty ilmaohoja. Tuntuis ihan jämerältä. Ja nyt seuraava luotettavuustoimenpide on varmistaa kaikki mutterit tästä sylinteristä. Vauhtipäivien kiihdytyskusikan nämä etupultit löysty. Mutta nyt mä käytän tämä sylinteri irti ja samalla laitan sinne tämä sovikelevyn pultteihin kanssa lukitetta. Taas siellä on kyllä jo lukitetta, mutta mä laitan nyt kunnolla, että se varmasti pysyy. Taistelijamannassa on niin paljon jälkiä, että ei edes tiedä mitkä niistä on uusia. Ei siinä taida hirveästi mitään uusia ollut. Tämä joutuu nyt vielä siihen 4 tunnin koeajolle. On se kyllä. On se sotasankari. No niin, eli nyt mä oon tuossa korjaillut tämä sovitellevy tai parannellut sitä. Nyt näissä kaikissa 3 ja saa M8 kierre ja sitten tuossa on tuo mutteri. Koska mä olin aluksi tehnyt siihen väärän kierteen sillä vauhtipäivillä. Ja nyt mä pikkusen jyrsin tasaisemmaksi että tuo mutteri asettuu paremmin tuohon ja sitten liimasin sen mutterin tuohon. Ja nyt kun mulla on tää sylinteri irti, niin nyt mä sain kuningasajatuksen. Tämä olisi pitänyt älytä jo ajat sitten. Eli nyt kun päästiin yli 15 heppaa viilaamalla noita lisäpakoaukkoja, niin viilataan sylinteriä yksinkertaisesti lisää. Viilataan pakoaukkua lisää. Jos se pakoaukon viilaus on ainut mikä vaikuttaa selvästi, niin ei kas siinä viilataan sitä niin kauan, että se ei enää vaikuta. Kyllä se vähän vaikuttaa tämä moottorin toiminta, että periaatteessa siellä on paljon juttuja mikä vaikuttaa, mutta ainakin tässä tapauksessa siellä on sitten yksi semmonen pullonkaula, että heti kun sitä pikkusen parantaa, niin sitten se tehostuu hurjasti. Ja mikään muu asia, vaikka säätelee kaikkia muuta juttuja, niin se ei vaikuta paljon yhteen. Eli tuolta voisi vielä levittää näitä lisäpakoaukkoja. Ne ei ole ihan tuossa niin keskilinjan tasalla. Kuulemma ne kestää vettää siihen keskilinjaan, mutta ei paljon siitä yli. Ja sitten jos yrittäisi korottaa niin täältä nurkista, näihin voi tehdä niin terävät nurkat kuin pystyy. Ai että nyt tehdään kerrankin työtä, jolla on tarkoitus. Kyllä pakoaukon viilaus auttaa.
Nyt alkaisi olla jo semmonen Aprilia RSA pakoakku. Tuo on kyllä ihan koomista, kuinka isoksi nuo saa viilattua nuo lisäpaut. Kesti vaan pari vuotta hoksata, että ne pystyy viilaamaan nuo isoksi. Toivottavasti ei ole jo liian leviällä. Kumminkin nyt käy nolosti ja laskee tehot. Silloin pääsee parku. Ja tällä kertaa kävikin heikosti ja teho laski. Elikkä parku pääsi. Melkein hevosvoimalla laskenut tuo teho melkein koko alueelta. Mutta sitten mä olin tehnyt sellaisen jutun, että tuosta sylinterien alta oli mennyt tuo tiiviste rikki, niin mä en jaksanut laittaa siihen uutta tiivistettä. Mä laitoin siihen vaan tiivistemassaa. Elikkä mä tein sen perusvirhe, että tekee monta muutosta kerralla. Niin sitten ei voi kuin arvotella, että mistä se johtuu. Ja nyt kun siitä on otettu se tiiviste pois, niin se muuttuu se välyys siinä männän ja kannen välissä. Eli siihen tulee pienempi välyys. Ja sitten yleensä jos muuttaa sitä kantta pikkusenkaan, niin sitten se paras sytytysennakkoasetus muuttuu. Niin sitten mä kokeilin laittaa sytytystä myöhäisemmälle. Ja sitten kävikin näin hyvin, eli teho nousi takaisin samalle tasolle. Ja sitten tuolla ylhäällä tuli vielä lisää. Eli nyt ennätys on 14,3 tuohon mun omaan penkkiin. Ja oikea teho on varmaan lähempänä jostain 15,5. Mutta nyt vaikuttaa siltä, että pakoakon viilauksen tappi on nyt saavutettu, että se ei enää kovin paljon noussut. Ja oikeastaan näyttää jo vähän siltä, että se jostain kohti rupeaa laskemaan jo se teho. Eli sitä ei kyllä kannata enää viilata. Vai kannattaisiko sittenkin? Eli viilaus oli menestys, moottori toimi ja teho on niin pienessä kylässä. Joten mä nostin mopon pois tuosta tehopenkistä ja sitten en koskenut siihen moottoriin enää. No niin, ja sitten asennettu on tää MH-jarrulevy. No että mä ekana tein tämän 3D-tulostetun mallin jo koesovitista. Ja sitten Instagramissa yksi seuraaja otti yhteyttä ja sanoi, että se pystyy tekemään laserileikattuja osia, niin hän leikkasi sitten mulle nämä erittäin isot kiitokset. Nyt säästyy paljon nysväysaikaa. Mä en edes pysty ajattelemaan kauanko säästyy ketuutus- ja potuutusaika. Nyt en oo kokeillut näitä vielä. Katsotaan menneekö niinku ronssosä. Menneekö paikalle. Kyllähän tuo näyttäisi menevä just eikä melkein. No niin, eli se olisi torstai-yö kohta. Ja luotettavuustesti ajoi lauantaina. Ja nyt tämä rikosessa alkaisi olla niin valmis, kun se ehtii saamaan. Tänne tosiaan tuli tämä uusi jarrulevy nyt. Ja sitten siinä on tää Derby-satulo. Ja sitten mä sain myös siltä kaverilta, joka laserleikkasi tämän levyadapterin, niin sain tämän jarrusatula-adapteri. Kyllä tätäkin joutui silti pari tuntia sovittamaan. Jyrsimällä piti vähän ottaa ja sitten vielä ilmaus, niin perinteinen työmaa. Ja tässä olisi nyt sitten tää mittari. Niin nyt muistin, että pitää värittää nuo numerot. Ja tässä olisi nyt sitten kierrosluku ja pakokaasun lämpötila ja sitten nopeus. Ja sitten tuossa on näyttö. Tästä näytöstä mä näen vielä sen moottorin jäähdytysnesteen lämpötila ja sitten tässä on sellainen kello tai aja-asti. Voi katsoa sitä kauanko aikaa on mennyt.
Mutta harmi kyllä tämäkään ei onnistunut täydellisesti. En saanut tätä kierroslukumittaria kunnolla toimimaan. Se näyttää vähän mitä sattuu. On kyllä tosi harmi. Se olisi ollut siistiä, jos se olisi näyttänyt oikeata kierroslukua. Ja sitten ei tää nopeusmittarikaan taida toimia. En tiedä mikä siinä on. Mutta tuo EGT toimii ja sitten se jäähdytysnesteen lämpötila. No, tämä on nyt periaatteessa leipomismittari tää EGT. Periaatteessa jos se alkaa kiipiä tuon 600 yläpuolelle reilusti, niin sitten alkaa männällä olla tukala. Eli tuota pitää katsoa siinä ajossa. Sitten tässä on akku tuolle mittarille. Ja tässä on sitten Ignitekin boksille paikka. Mä tein valmiiksi tämmösen telineen. Ja se on tollasella TPU-puslilla kiinni. Ei pitäisi mennä tärinästä rikki. Sitten on ilmaohjaaja kaikessa kommeudessa. Toimii aivan sairaan hyvin. Ei kyllä pitäisi tulla mitään lämpöongelmia. Sitten on välipilli jousilla. Putki on niin huolellisesti kiinnitetty kuin pystyy. Se ei pitäisi olla mistään kohti pinteensä ja tuossa on jousto kiinni. Mutta yksi huono juttu minkä hoksasin, niin tää vaihepalkimen asento ei ole vieläkään hyvä. Tää on liian korkealla. Siinä joutuu jännittämään niliikkaa koko ajan. Tätä akselipistettä pitäisi laskea vieläkin alemmaksi. Mutta toivotaan, että tässä ei kovin tuu niliikkakipiiksi. Ja sitten mä oon myös laittanut tämmösiä sokkia tänne joka paikkaan. Tämä on erittäin hyvä, kun mulla aina kuumottelee, että nämä akselimuttarit löystyy, niin nyt en tietää, että ne ei voi lähteä millään irti, niin se niinku tuo sellaista henkistä voimavaraa siihen pikkusen. Tuossa on sokkas, sitten tuolla eturenkaassa. Sitten melkein joka paikassa on kierrelukita ja sitten tämmönen lukkoprikka. Eiköhän se siitä. Sen mä ainakin tiedän, että se kulkee lujia. Mutta sitä en tiedä, että kuinka kauan se kulkee. Toivottavasti kestäisi edes puoli tuntia. No niin, nyt mulla laittaa sitä kärryä. Ja seuraavaksi ollaankin varmaan sitten sillä jurvassa.